Nautin maasta pienten poikien faija kakkas. Kuuvona mä istuin jo penkillä vöihin köytettynä. Faija nauroi öihin, mut sit käsi myytiin. Odotukset, Jarin serkun kortitukset. Eskortillalla. Huikkaan vaimollemme faijan polttamaan. Hei, minä olen Masa Masturmpaami. Haluatko auttaa? No vittu ei! Masa Masturmpaami asuu bokserinsa Mollukan kanssa metsän syrjässä. Eräänä päivänä Masa päättää rakentaa Mollukan kanssa auton. Hän tahtoo ajaa. Eräänä päivänä Masa päättää rakentaa auton. Pipsapouta on ihastunut Masaan, mutta Masa ei näytä sitä huomaavan. Masa on pyytänyt taas kuuhun. Voisit paukkaa hänet alas.